Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään on tarkoitus käydä Vanhankylän Niemessä ja sen lisäksi käydä tutustumassa Sarvikallion maastopyöräreittiin. Tervetuloa mukaan! No niin, lähdetään katsomaan sitten tätä Sarvikallion reittiä nyt kun päästiin tänne perille. Tämähän on pituudeltaan 3,7 kilometriä. Ja tää Sarvikallio itsessään sijaitsee tässä Tuusulassa noin 5 kilometriä Tuusulasta järvenpäähän päin, kun tullaan Tuusulanjärven läntistä puolta sitä pitkin kun ajetaan. Tämähän on tämmönen hiekkapohjainen polku, aika tasasta reittiä. Pääsis periaatteessa ajamaan tosi kovaakin, mutta ei kannata täällä kauhean kovasti ajella, kun täällä myös paljon kävelijöitä käy ulkoilemassa. Tosi suosittu ulkoilualue. Tälleen iltasellaan tää on hyvä ja tosi rauhallinen paikka käydä ajamassa. Niin kannattaa suosia arki-iltoja. Nytkin on tosi nätti keli ja ei kauhean montaa autoa ollut tossa parkkipaikalla, niin luultavasti aika rauhassa saa ajella. No surprise, but
tää viimeinen osuus sitten vielä. Tää video rupeaa olemaan tässä. Kiitos kun katsoit tän videon ja palataan uusien videoiden merkeissä. Se on moro!